So what happened to the original colony? Hyvä kysymys. Along with the rest of Callisto. Till they built a prison here. UJC's gotta make money somehow, right? Surprised there's still power. Those old fusion generators were built to last. Sounds like the hangar's still coming down. Yep. I'll leave it just up ahead. Oliko se... Joo. Ehkä kontrollerilla on edelleenkin vähän mukavampi pelata. On the map there was a service route a few levels down. Might be a faster way to reach the colony. I hope this plan of yours doesn't get us both killed. It's getting worse. We should hurry. This is the place, right? Yeah, but I don't see the elevator. Varmaan pohjalla se elevaattori. Shit. It's busted. I was hoping we'd get lucky. But this whole place is falling apart. Well, there's gotta be another way down. Then let's find it. Come on. Tähän on hyvä kysymys, että miksi avaruussiirtokunnassa olisi ruostetta, että eikö siellä parempia metalleja? Ei välttämättä. Se välttämättä ole niin kuin puhtaista metalleista tehty. Ja plus sitten ilmakehä on korrosiivinen. Eli niin kuin avaruusrauniokin about näyttää tältä, jos sijätetään niin kuin yksi. Esimerkiksi se Lost Fleet Dead Space 3 oli ihan yllättävänkin uskottava näköinen. Tietysti se olisi ollut ehkä vielä hajoamaan. Look out! Jaha. I'm okay. Thanks. I can see another way. I'll meet up with you. Just be careful. It's worse than I thought in here. Ja nyt menetettiin kaveri, nyt ollaan sitten taas seikkailemassa yksi. Another way down. Okei, sinä se kaveri menee. Come on. It's not that far. Edelliselle kaverille kävi vähän huonosti. Katsotaan nyt, miten tolle... Tää näyttää tosi hyvältä taas kerran. Jacob! Oho. I got you! Come on! Don't. Jacob! No se ainakin yritti pelastaa tuo. Nyt ollaan taas pohjalla. Kirjaimellisesti. Aha. Tää näyttää tosi hyvältä. Mukavan lähelle tuodaan toi kamera. Älä hengitä, älä puhu. Older reacts to sound. If you can hear this, I'm gonna...
gonna try and reach the transport hub. Vanhempia. Täällä on jonkinlainen nekromorfiinin lasi ollut aikaisemmin ilmeisesti. Se on se pakko tehdä sellainen päätelmä. Vielä lisää noita datalokkeja, mitä voisi löytää. Hälytys, niin tää joutuu kaikki tuhoamaan. Jotenkin maagisesti ne tietää, että mä oon täällä sitten. Tuolla on kauppa. Alhaalla on kans jotain. Lähden se hyppäs alas. Hyvä trollaus kyllä. Mikä on taktinen pistooli? Kuutisen sataa. Mä muuten myyn tästä näin tarvikkeita pois. Activating print assembly. Tämä saattaa olla vähän ehkä parempi kuin mun entinen pistooli. Complete. Nyt, kun tämä jälkikäteen ajatellen, sitä ei olisi varmaan kannattanut päivittää sitä. Mutta
peruspistolia, mutta meni jo. Elikäs. Lisää vahinkoa, lisää lipasta. Stabilisaatiota, burst mode, viiden roundin bursti. Laiton maapallolla ja kuussa. No varmasti. Viiden sarjan laukauksen bursti. Tuohan on sillä lailla, että tuohan tyhjentää varmaan lippaana alta-aikayksikö. Magnum rounds. Mä en tätäkään kyllä päivittänyt vielä. Magnum roundsit olisi ihan hyvä ajatus. Unauthorized use of this print will be noted on your work record. Remove item from print assembly. Tätä mä oon nyt kyllä käyttänyt. Notify the administrator with any concerns. The UJC appreciates your productivity. Tää ei hirveesti tuo muuten lisää vahinkoa. Tässä oli suhteessa isompi toi lisäys. Mulla on 600. 900 maksais molemmat lipaspäivitykset. Tää on vähän niinku kyberpunkista noi hakeutuvat ammukset. Täällä ei oikeastaan ole mitään, mitä mä haluaisin. Haluaisin tosiaan niin kuin myydä, että quality check verified. Pistoli on ollut hirveän tehokas noita vastaan. Ja heti kun tulee mökään, niin ne niin kuin periaatteessa tietää, missä mä oon. 22 tulee tuohon lähelle. Saavuttu, savattu, giving back. Oh, okei. Okay. Kaveri kuolleena, mutta se oli sillä lailla. Ei sitä näköjään hirveästi hetki ottanut. Mutantitkin voivat tulla vanhoiksi. Ja nekromorfit ja muut. Onpa sinä taas niin paljon näitä. Nyt on rikokous. On suoraan se tiellä. Whoa.
mitään hätää. Kaikki on täysin normaalista, ja niin toi tuli tosta. Toi yllätti muuten mut viimeksi. Ei yllätä enää. Power tunnels. Fight the power tunnels, King Kragard. Voiko mukava. Mukava tämmönen tehtävä, pieni tehtävä. Taas melkoinen torikokous tossa. Aivan vieressä ei kannata olla, kun hoittelee tollasen noin. Niin. Tulee hälytys. Onneksi aika sokeita kuitenkin. Noin. Choose an item. Sata 22. Mä säästän. Varmaan pitäisi pistää noin virrat päälle, niin kun sinne pääsee. Näistä ei näköjään löydä mitään. No power. But those cables lead to a generator. Poimitaan pois yksi kerrallaan. Thank you.
Torikokouksia tulee. Oli vähän jännää. Näköjään taktikan pistoolilla on omat ammukset. Kai sitten. Joo, ilmeisesti jos tohon jää kuppaamaan, niin sitten se on sellainen, mikä minun edessäni on. Ja sitten on sellainen, saattaa ruveta niinku ongelmalliseksi. Onneksi tää on vähän niinku alueena, että... Siinä oli muutama tyyppi liikaa. Täytyy ihan myöntää, että oli liikaa asiakkaita. Vähän näitä pikku kakkiaisia taas tulossa. Se on muuten nopea toi tactical pistoli, huomasin just äsken. Tuli räjähtävä laukaus, mitä mä käytin äsken. Health injectori, no niin. Mulla ei taida olla itsessä... Joo, ei ole enää tilaa. Toi on näköjään ihan tehokas toi. Pidä enemmän laukauksia, mutta... Okei, nyt mulla ei enää ole laukauksia. Se pidä, mutta ihan hirveesti laukauksia toi räjähtävä panos. No. Älä ammu hutia. Opimme tästä sen.
pari johtoa, joka kuumenee valtavasti. Täältä tuli näitä sokeita taas. Näillä ei ole silmiä varmaan kai. Kun niillä ei ole kehittynyt silmiä, niin ei tietenkään saa noista valoista mitään hyötyä. Pitääks mun mennä tonne alas? Tuolta pääsee alas. Todennäköisesti liikaa. Mä varmaan reunoja pitkin meen. Yritän hiippailla tuonne toiselle puolelle. En yritä ottaa, ellei anneta tilaisuutta. Nyt vähän liian lähellä kavereitaan. Nää torikokoukset vähän ikäviä. Viisi oli tässä tilassa yhteensä ainakin. Aha, tonne pitäisi mennä. Onneksi pääsee tuosta sivustakin hyökkäämään noitten kimppuun. Muuten tää olisi ehkä vielä ilman verran hankalampaa.
Ha, onneksi oli ovi aukko. Tähän tuli tämmönen purvaama massa itsemurha. Ne pomppas just tohon eteen tyyppiin, mä en pystynyt menemään eteenpäin, niin katsotaan sen paljon sinne tuohon. Just tämän takia tässä haulikossa kannattaa olla toi makasiinipäivitys nyt. Ja kannatti suojata toi selusta, että tosiaan niin kun ei tule selkään ketään, sitten kun alkaa mökä. Kivasti kaikki haulikon piipun edessä. Että. Pääsee varmaan alas. Jacob? Are you there? The power just came on in the colony. I'm boosting the signal. Yes, I'm here. I can hear you. I'm heading to the colony now. I'll contact you once I'm there. Gotta stay quiet for now. Täytyy vaan pysähtyä, että saa yllätyksen aikaiseksi. Et jos liikkuu, niin se aiheuttaa ilmeisesti jonkin verran ääntä, mitä ne voi periaatteessa seurata. Jones Trebel, päivää Ramille ja keskitytään suoritukseen. Se on oikein. Sokeita ovat, mutta kuulo on sitä älyttömän tarkka. Pieni hiiren vikinäkin riittää aloittamaan karkelot. Se on ainakin yleisesti ottaen ollut ideana tämän tyyppisessä skenaariossa. Tätä peliä en olekaan pelannut. Sieltähän yrittää koko suku tulla ovesta sisään. Näinhän se oli. Tuolla ei pääse käymään tuossa äsken.
Joo, tää valitettavasti vaatii tätä keskittymistä ja mä joudun Facebookin chatissa kattoon tonne pientä ruutua tuossa sivussa. Jostain syystä tää Streamlabs ei nyt osaa niinku heittää tota ruudulle tähän näitä chattia. Mikä on tietysti ikävä, mutta tälleen hitaasti ollaan menty eliminoimalla kaikki vastaantulijat. Lähes kaikki vastaantulijat, että pidetty niin sanotusti selusta turvattuna. Täälläkin pieni puhdistusoperaatio tuli tehtyä. Menikö mä nyt oikein? Eikö se oli vasemmalla? Niin joo, seuraa tota seksikkäästi hohtavaa kuparikaapelia. Ja niin. Oli taas hyvä peli. Too close. Too close. Joo, olen samaa mieltä, se oli vähän liian lähellä. Make a selection. Eiks mulla mitään myytävää? En mä oon nyt löytänyt taas mitään mielenkiintoista. Tää oli oikein hyvä päivitys. Mut tää on taas niinku... Ainakin tuossa pistoolissa se vei enemmän tota ammuksia, kun sä ammuit tätä räjähtäviä. Ne oli tehokkaita, mut sillain niinku lipas meni tyhjäksi niinku valta-aikayksikössä. Et siis enpä tiedä. Mä ehkä mieluummin lähtisin nyt tätä lähitaisteluasetta taas parantamaan, kun sitä on tullut syystä tai toisesta käytettyä viime aikoina. Tää siihen turvaudutaan, kun homma menee seinillä, reisillä. Ai nyt nää saa auki. Joo, pelaajalle varaus lähettämä keskittymistä vaatii. Valitettavasti joo. Okay, here we go. Tai en mä tiedä. Next stop, Orcus Station. Mielenkiintoinen pora. Tää jatkuva mutaatio tässä. Mä en halunnut sitä. Ottaa vahinkoa tosta noin. Sen takia en ehtinyt vaihtaa asetta. Koska miksikään ei.
Operators must wear protective gear at all times. No, avaruuspukku vaan jäi vähän. Tämmönen niinku pienimuotoinen invaasio. Itse on sellainen kurahousu, että katon vaan pelailuja tämmöstä kauppaa nyt tästä pelistä. Joo, mun vaimo on ihan samalla niinku, jos mennään VR-pelaamaan, niin se pistää mut VR:llä pelaamaan kauhupelejä. Tämä on pomotappelo. Se siinä. No viimeinkin. Ei muuta kuin ollut junamatka helvetistä. Okei. Valtava määrä ammuksia meni tossakin. Do not approach platform edge. Kiitos vinkistä. Kooppina kyllä Dead Space 3 pelasin hetken aikaa. Siitäkin oli mukava jatkaa, mutta ei mä aikataulut natsannut veljen kanssa. Joo, siis kolmosessa oli ehkä parasta se, että se pystyi kaverin kanssa pelaamaan. Ilmeisesti siinä oli sillä, että toinen on Isaac, niin se näkee niin kuin näitä hallusinaatioita ja toinen ei näe niitä hallusinaatioita. Ja siitä tulee erilaisia hauskoja tilanteita. Kun toinen näkee ja toinen ei. Arven Jedda. Automatic recording. Jerrica, are you there? You see the UJC response team, for the love of the gods, run the other way. Come on the platform. Headed back to Arcus. Huh. Sinä se Dead Space 3 ei ollut mikään hirveen ihmeellinen. Siinä oli jopa juoni. Et niinku, tietysti se päättyi hyvin kauhuelokuvamaisesti. Colony-kappale. Danny, I made it. Great. Where are you? VR-perit on hirveempiä. Tämmöiset peruspelattavat, kyllä. Keep going. You're almost to the colony. Täällä on vielä liättyneempää tää. Jäässä kaikki. Mites jos sun pistäis täällä lämmöt päin? Tää peruspistooli on nyt ehkä sikäli hyvä, kun siinä on niitä räjähtäviä luoteja. Tää taktinen pistooli on sillä lailla, kun sillä saa naps niinku ammuttua aika lujaa. Se zombin elämäkin varmaan uutta elämää. Pääseekö tästä johonkin? Haha. Tää oli selkeästi highlightu tää reitti, että sinne pitäisi mennä.